Hello YouTube-seuraajat! Mä oon tehnyt taas noita haastatteluja, vähän ton naisiden voiman juttutuokion, joita olette päässyt mun YouTube-kanavalta seuraamaankin ja tietysti naisiden voimayhteisöstä. Ja nyt ajattelin taas puhua yhdestä mun lempiaiheesta, joka on ruokavalio. Ja miten sillä me pystytään vaikuttaa oikeasti meidän terveyteen, elinvoimaisuuteen, hyvinvointiimme. Se vaikuttaa niin kuin ihan kaikkeen. Ja se on yksi mun intohimon kohteita ollut, koska mulla on ollut erinäisiä vaivoja omassa kehossani. Ja mä oon päässyt niistä yli. Ja nykyään, kun 40 lähestyy, niin alan olla parhaimmassa kunnossa ikinä. Ja se on ollut myös monta vuotta mun intentio. Mutta miksi ruokavaliolla on oikeasti merkitystä ja mitä me tänne meidän suuhumme laitetaan, niin mä oon siitä niin vakuuttunut. Ja todennäköisesti sinäkin olet, jos katselet tätä, että silloin meidän aivotoimintaan, suolistoon, kaikki vaikuttaa kaikkeen meidän kehossa. Ja jos me tankataan sinne vääränlaista ruokaa, eli me ei saada ravinteita, me ei saada hyviä rasvahappoja, me saadaan liikaa kaikkia lisäaineita, niin on sanomattakin selvää, niin se kehomme, meidän solut alkaa pikkuhiljaa rapistumaan. Ja mä tänään ajattelin puhua enemmän tällaista alkukantaisesta ruokavaliosta, paleotyyppisestä ruokavaliosta. Pari vuottahan sitten paleo. Dieetti oli tosi niin kuin pinnalla. Nyt siitä ei niinkään enää puhuta ainakaan sillä nimellä. Mutta se on tosi hyvä lähtökohta ravitsemukseen, koska siellä se perusajatus on se, että täytyy ja kannattaa syödä mahdollisimman niin kuin käsittelemätöntä alkuperäistä ravintoa. Mihin meidän ihmiskeho on tottunut niin kuin 10 000 vuosien ajan. Eli tällainen lisäämis, että on kauheasti E-koodeja, eineksiä, niin tämä on todella nuori kokeilu. Se on muutaman 10 vuoden kokeilu, ihmiskokeilu, ja mehän tiedetään, että tällä hetkellä ihmisillä on esimerkiksi enemmän autoimmunisairauksia kuin koskaan ihmishistoriassa. Ja haluan myös herätellä sua ajattelemaan, niin kuin, että voisitko sä ottaa omasta kehostasi, itsestäsi vastuun ja tehdä niitä muutoksia, mitä sun kuuluukin sinne sitten omaan ruokavalioon tehdä. Mä itse noudatan aika lailla ketoruokavaliota, että mun hiilihydraatit on aika minimissä, ei nyt ihan nollissa, sanotaanko noin 40-50 grammaa ehkä päivässä, ja samalla mä pätkäpaastoilen. Ja se on mulle tosi luonnollista, ja mä oon päätynyt tähän oikeastaan 15 vuoden etsimisen jälkeen, että minkälainen ravinto, miten syötynä mun omalle keholle, mun elämäntilanteeseen, omaan ihmiskehooni sopii. Ja vuosien varrella on tullut kokeiltua jos, vaikka ja minkälaista. Ja mä oon sitä mieltä, että kaikille löytyy se oma tapa syödä ja niin kun, pysyä terveenä, elinvoimaisena. Ja, mutta yksi linjaus mun mielestä täytyisi olla ja ymmärtää, eli sen, että minkälaista ruokaa sä syöt. Eli meillähän on nyt se ajatuksena, että kaikki ruoka on ihan samalla lailla. Meillä on tällainen kaloriajattelu. Eli kun sä syöt vaikka nyt pizzan, siinä on nyt vaikka 500 kaloria, niin, tai versus sä syöt 500 kalorin edestä esimerkiksi jotain marjoja ja hedelmiä ja ehkä siihen jotain turkkilaista jugurttia ja vähän vielä vaikka siihen avokadoa. Niin, että se on sama asia. Ja tämä on hyvin pitkälti se, missä ihmiset menevät, ja itsekin olen mennyt todella pitkälle mönkään. Se ei ole sama asia. Eli kun ruoka käsitellään vahvasti, siitä katoaa kaikki ravinteet, ja yleensä se on mautonta, ja sitten kun mauton mössö halutaan kuitenkin maistuvaksi, niin sinne laitetaan kauheasti sitten E-koodia ja kaikenlaisia makuaineita ja väriaineita. Ja sitten kun me syödään se, okei, me ehkä tullaan kylläiseksi vähäksi aikaa, mutta oikeasti meidän solut eivät saa yhtään niin kuin ravinteita. Ja tästähän me tiedetään, solu on myös meidän sisällä, meillä on miljardia soluja kehossa, se on elävä organismi myöskin, jos ei se saa kunnon ravintoa, niin
ravinteita, niin se soluaineenvaihdunta ei toimi. Ja tällainen alkukantainen ruokavalio on siinä mielessä, eli kun sä meet kauppaan sisään, niin sä voit mennä siihen heti heviosastolle, eli hedelmä- ja vihannesosastolle, ottaa siitä, mitä sä tarvitset. Siinä on hyvä. Ja sitten saakin aika lailla sen kaupan niin kuin muut antimet jättää pois. Siellä voit mennä lihaa ostamaan, mielellään luomulaatuista. Jos löytyy tällaista alkuperäiskarjan lihaa, niin todellakin sitä. Laadukkaita juustoja, sellaisia, jotka on pitkään kypsetettyä, esimerkiksi kovia juustoja Keski-Euroopasta. Ja sitten sieltä kahvia, nautintoaineita tarvitaan, luomukahvia. On hyvä aina ostaa kahvi, kannattaa ostaa luomuna. Ja miettiä oikeasti sitä, että tässä on aito ruoka, esimerkiksi peruna. Tämä on nyt tullut tuosta lähiviljelijän pellolta ja me syödään se. Sitten sä ostat sieltä kaupasta perunalastuja. Ne on kaksi täysin eri asiaa. Siinä on niin kuin tällainen, miksikä sitä sanotaan, niin kuin teollisesti käsitelty lopputuote, perunalastu tai ranskan perunat, versus siihen, että sä otat sen oikean perunan. Ja tätä ei niin kuin kauheasti yleisesti vielä puhuta, valitettavasti. Täällä on paljon suomalaisia hyviä ravintovalmentajia, jotka tuo tätä näkökulmaa esille, että sillä ruualla ja sen fytoravinteilla, flavonoideilla, vitamiineilla, hivenaineilla, niin niillä on suuri merkitys siinä, miten sä oikeastaan voit. Ihan mennä hermojärjestelmään ja kaikkeen. Ja rasvat on myös mun intohimoni, koska mä olin kauhean pitkään rasvakammoinen. 80-luvun lapsena minulle opetettiin, että rasva on pahasta. Siitä lihoo, siitä tulee sydän- ja verisuonitaudit ja näin poispäin. Eli kaikki rasva pannaa. Ja mä olin sellaisessa lapsuudessa, siinä sain siellä sen uskomuksen, että rasvaa, ihan mitä rasvaa tahansa kannattaa välttää. Ja margariini oli ok. No. Tässä on, tää on ihan kamala asia, koska meidän joka solu, kalvot koostuu rasvasta. Meidän aivot koostuu 60-pinnaisesti rasvasta. Ja jos emme niitä saada ravinnosta, niin silloin on aika, voin sanoa, että se keho lähtee rapistumaan. On kaiken näköisiä haasteita luvassa. Ja rasvoista niin ehdottomasti siinäkin alkuperäiset, mitä me ihmiset ollaan. Me ei tarvitse olla mitään ravitsemustieteilijöitä. Me voidaan oikeasti olla omalla aivokapasiteetilla miettiä, että mitä se ihminen on vielä vaikka syönyt 50-luvulla. Tai 60-luvulla alkoi sellainen jo pikkasen niin kuin menemään sellaisen niin kuin teollisumpaan suuntaan se ruoka. 70-luku tuli sitten, 80-luku oli sen kulta-aika, että siinä on margariinit lyöty pöytiin ja ei sitä ruokaa enää ole tehty niin ja on tullut pikaruokaravintolat ja näin poispäin. Niin rasvat, niin voi, kookosöljy, itse tykkään oliiviöljy, oliiviöljy on mun todella hyvä. Ja välttämätön omega-3 täytyy saada laadukkaasta, joko laadukkaasta kalapohjaisesta öljystä tai sitten leväöljystä, jossa on oikeasti EPA ja DHA, jotka ravitsee meidän aivojamme muun muassa. Ja alkuperäiseen aiheeseen, eli tätä käytännössä tarkoittaa tällainen alkuperäinen paleotyyppinen ruokavalio. Eli sä tuut tietoiseksi oikeasti siitä, että mitä sä työnnät sinne suuhusi, niin sillä on suuri merkitys koko sun ajatteluun ja olemukseen ja energiatasoihin ja totta kai myös ulkonäköön. Vaikuttaa painoon. Jos et sä saa sun ravinnosta ravinteita, niin sä mätät sitä ravintoköyhää pizzaa älyttömästi. Eli se ravinteiden tankkaaminen siihen omaan kehoon, niin silloin alkaa automaattisesti jäämään myös ne huonommat valinnat sieltä ruokavaliosta pois. No voiko syödä ikinä mitään? Mitkä on hyviä? No mä sanoisin, että ei joka päivä ei voi syödä eineksiä. Ja kannattaa se ajatus niin kuin lähteä, että jos sä haluat makaronilaatikkoa, niin eihän siihen mene kuin 10 minuuttia mannupea tekemään, niin tekee sen alusta alkaen itse, laittaa uuniin, ottaa sen sieltä pois.
Eli se ajatuskin siitä, että ruoanlaittoon ei saisi mennä yhtään aikaa, niin sekin on mun mielestä tosi hassu. Että sen pystyy kyllä tekemään ihan jokainen ja edullisesti. Eli kun sinne ruokakauppaan menee, ei tarvitse ruoan tällaista, mikä tämä on, tästä suurennuslasia, kun menee sinne, koska niissä, jossa on kauhea se seloste siellä paketin takana, sieltä löytyy 30 eri ainesosaa esimerkiksi ihan vaikka jogurtista, niin silloin tietää, että tämä kannattaa jättää tänne hyllylle. Jogurtti ei ole ollut tällaista alkuperältään. Eli jogurtinkin tekemiseen tarvitsee kaksi, että se täytyy hapattaa ja sitten tehdä. En ole asiantuntija tässä, kun jogurtti tehdään, mutta saatte varmasti pointin sieltä näin. Ja sitten lähdetään, kun on oikeasti tietää, että alkaa olla se ruokavalio sellainen, niin kuin, että se on oikeasti aitoa ruokaa, mitä sä syöt. Ja siellä on ehkä pari lisäravinnetta ollut sun tukena. Niin sitten sä voit aleta miettimään, että sopisiko mulle esimerkiksi, kun en ole kauhean aktiivinen ihminen, niin vähän hiilihydraattisempi ruokavalio. Vai jos mä oon tosi aktiivinen, ollut tosi hoikka aina, niin sopisiko mulle sinne niitä hiilareita sinne kehiin. Ja, mutta sen mä haluan sanoa, että rasvaa tarvitsee kaikki. Eli pitäkää siitä kiinni, että ette mene tällaiseen rasvahysteriaan mukaan. Hommatkaa sinne omega-kolmonen niin kun tuomaan niitä hyviä rasvahappoja, tasapainottamaan teidän kehoa. Sekalainen ajatusrykelmä nyt tästä syömisestä. Voisin jatkaa tätä yksin puhelua tuntikausia, mutta en jatka. En jatka nyt kuitenkaan. Ajattelin, että tänne useamminkin voisin tehdä näistä ruoka-aiheista. Ei, vähän sellaisen omalla fiiliksellä, että mitä haluttaa puhua. Mutta älkää menkö markkinoijien huijareitten kelkkaan. Ja jos siellä esimerkiksi lukee joku funktionaalinen jogurtti, johon on lisätty jotain omega-3, tai jossain margariinissa lukee joku omega-3, niin se on ihan huuhaata. Valeuutinen niin sanotusti. Eli miettikää sitä omilla aivoillanne, omassa itsessänne, oman kehonne kautta. Ja lähtikää rohkeasti kokeilemaan ja niin kuin, fiilistelemään sitä, mitä teidän omassa kehossa tapahtuu. Niin se on se päivän juttu. Joo. No niin, näihin sanoihin on hyvä jatkaa. Me voidaan vuosi 2020 enemmän tietoa kuin ikinä. Niin, ja me pystytään ottamaan itsestämme vastuu. Se on mun niin kuin viesti myöskin, että se on meidän tehtävä. Kukaan muun ei tule asumaan sun kehoos, vaan sä joudut itse ottamaan vastuun sun omasta terveydestä. Ja se on hyvä. Kiitoksia. Näkemiin.